Let's go. We got that Coca-Cola bottle, shake, shake, shake. Niin. Tervetuloa uuteen videoon. Haloo, morjesta, morjesta. Meikäläisen nimi on Jonttu Loks ja tervetuloa uuteen videoon pariin. Tämä video on tavallaan saaste. Haaste. Niin, haaste, mitä ei oo. Että, sinun haaste. Mun pitää syödä 30 minuutista kaksi jäätelöä. 30 minuutista kaksi jäätelöä. Koska mulla on jäätelöhimo tällä hetkellä, niin mä syön kaksi loput jäätelöä, koska eilen mä menin muutama ja tänä aamupalaksi muutama, niin ajattelin syödä sitten, miten ollaan kaksi jäätelöä 30 minuutissa. Et. Joo. Mä voin näyttää teille, tässä on kaksi jäätelöä. Tumma suklaa ja valkosuklaa. Jätskit. Minimangum. Tännöstä jäätelöä. Joo. Ajattelin nyt kokeilla tännöstä juttua. En tiedä, näkyykö minua. No, se on aina sama ongelma kuin näytön kuva jotain keittiössä, niin en tiedä mistä kuvaisi. Kuvataan sitten tästä. Joo. Avataan nää valmiiks. Lähetän mun parhaalle tyttökaverille kuvan, että mä ilmoitan hänelle, että mä en nyt kerke. Eli hän on mun paras kaveri, joka on tyttö. Eiköhän aloiteta. Aika lähtee nyt. Aloitetaan. Nyt lähti aika. Aloitetaan ensiksi valkosuklaasta.
Joo. Mulla on aika paljon. En mä tiedä paljon, mutta paljon tyttökavereita, mut ei oo yhtä tyttöystävää aina vielä. Katsotaan, miten toi... Minun ja eksani juttu käy. Olla pelkkiä kavereita vai liittyy parisuhteeseen? Kaksikymmentä kuusi minuuttia aika on mennyt. On tää hyvin tää mangum ja esimerkiksi toi almond ja valkosukkola ja tummasukkola on hyvin. Meikäläinen ainakin tykkää. Mulla on ainakin neljä tai viisi tyttökaveri, joka on metästä mun kaveri. Ensimmäisenä jäätelön aika meni 25 minuuttia. Sitten lähtee tumma suklaa.
Joo, tänninen haaste. 22 minuuttia. Jäi aikaa. Mun mielestä se on ihan hyvä. Aika se. Mut joo. Tää video taitaa olla nyt tässä ja...